Mä otan videoa vitu jätkä. Mä otan videoa nyt. Mä otan videoa ihmisistä nyt. Luulet sä, että ne hautaa jotain videoa? Vittu! Luulet sä, että sä saavutat mitään tol vittu, sä kuuntelet heviä, sä oot ihan vittu paska jätkä, mä vedän sua nyt turpaan. No niin, nyt tapellaan. Kamera pois vittu, mä en oo rikkoa mitään vittu turhaa vittu. Sä oot kun engelsmaalit pataa. Yeah! Se vittu on meikänä vittu turpaa ja vittu juu. 02600, 02600. Äiti, mä oon telkkaris. Nolla vittu saami. Se on möyhysami, eikä suussa vieläkään vittu poreinen paamimaan vittu tiukas liippi vittu. Kannatan ja suostuttelen, onko hitti. Veitseli duunin jälkeen joinaa supersukkaa vittu saman käärin. Nää hyppysissäni vittu prihapukkaa. Tuli sieltä vielä. Se tuli sieltä aivan pitkään. Muistan. Veitsi Irkis bänniin heittää, jotta siitä saa tällä turvaa. Ei vittu, toi vaan Irkki läppää. Vittu, toi oli hyvä oikein. Vittu aito jätkä toi valmiainen. Siinä oli lepuskin vittu riimi. Siinä oli aitoa lepusken riimiä. Mä oon hukannut mun bisse. Me huomenna nukkuu siis 8. Voi muuten olla. Oli jotakin videoa. Haluatko sama kertoa? No? Regeessä nimenomaan me huomattiin tässä just Pirhosen kanssa, että Regeessä nimenomaan rummut ja basso on tietysti ne vallitsevat manipuloida. Se saa soittaa Ne oikein. jotka tietysti viestää eteenpäin. Täytyy kuunnella Augustus Paakon, Nero, King Tabi, Nero, tietysti yhteistyötä, mikä on tietysti niille siunattu tähän maailmaan syntymään. Siksi mun mielestä ylipäätänsä taiteilijat on mielenkiintoista. Mitä? Mä käärittelin parkilla. No, mä tossa noin. Kato ne kuuntelelee toiseen. Ei, siellä ei oo mitään. Mari! Mitä kuuluu? Aika sähkiä hemmas. Meneks tää hei rikosraporttiin? Meneks tää? Tää menee Vasikka Hei, TV. moi mä oon Jussi Tää menee suoraan Vasikka TV. Moi mä oon Jussi Ahde ja mä vedän nyt kokkerit nokkaan. Moi, mä oon Leo ja mä vedän Iskiä. Oliks hyvät? Joo, mä oon Jussi Ahde. Alkuustos, onks sinne itse nelo? Toi on vittu Sami vittu. Augustus Paakko, se on vittu melodikoiden, reggae melodikoiden kuunnella. Vittu mun pitää kuunnella tätä jälkeen. Soi tehdä ihan vittu tuutusta. Tuutusta vittu. Japseen. Sano lähellä. Lepuskisteitä maissa. Mikä on lepus? Kyllä se nyt olis, kun me nauhoitettiin, että me saadaan lepuskisteitä. Joo, mä olin. Vittu äkänen vittu. Vittu hyvä setti Sami oikeesti. Mä lupaan, se oli oikeesti. Vittu kuulosti ammattilaisesti. Laitetaan nyt Se alkoikin jo. Se alkoikin vittu hyvä. Sami, mä lupaan heti kun mä saan joku muija mun sänkyyn, niin mä soitan sille. Niin, kyllä. Silmä lämpää se. Se biisi on juttu. Vittu me kuulostat Sepalta oikeesti. Tää on vittu. Anteeksi. Tosiaan. Tää kuulostat ihan helvetissä Sepalta. Leo löys vessi. Kanaa, tosi siisti kanaa. Tää on video. Kai video. Video nimenomaan. Vittu sieltä parilta, vonarit mukavasti lämmittää mieltä. En ala pyyhi heitä aikaa hukkaan, kun parhaan se levun vitullinen mälli priima kukkaa. Koksua ja konetta. Tuli asella, mitä rajalta melkein laillisia. Kuston kiesejä meidän pajalta. Pajalta! Nimenomaan vittu meidän pajalta! Jos on muuta, niin vittu sitten pajalta! Niin sä olet tajuut, mistä se on vittu kyse! Minä Sami, mun vittu pistit on huvuus! Vittu riittää. Joo!
Se on video vittu. Ai video! Luulet sä vittus olevas mua parempi? Häh? Mä vedän sua turpaan millä mä haluun! You know? Fuck that, man. I get a new beer, man. Älä ota musta kuvia, mutta voiks mä ottaa jossain vaiheessa kuvia? Mä haluaisin ottaa kuvaa jostain. For real, man. Siinä mä päädyin, siinä oli melodikaa. Mä päädyin siihen. Onks toi sun kamera? Ei, tää on... Ota musta yks kuva, ota sinne Ota Peketsi on tossa. Mitä vittua? Onks Pekka siinä? Mene vittu se kamera, mä lyön. Mitä vittua sä teet, jätkä? Mä lyön jos tulee kuva vittu. Joonas, käy ne homaiset keinot. Käy oikein. Mitä? Ne homaiset keinot. Kela tänne. Joonas mene! Mulla ei vittu hajuusaa, missä vitussa sun biiset on, koska mä oon niin vittu toivoton. Tää koko vittu hänti mun puun kanssa. Meitsillä on takana koko vittu kansa. Ja todellakin Hansa Pankel. Bekel jäi vissiin!